viikkopäivää Vuokatissa. Näin sattumalta tänne vuokattiin. Vuokattiin tuota. Jaa, siinä vuokatin aateli. Varsin täällä käymässä, kun täällähän mä otan Big Brother, VIP Big Brotherin tyypit nyt täällä. Tai suuri osa varmaan. Ihan vaan sattumalta täällä, että näkyykö täällä. Tää on siis mikä tämä tien nimi. Mennään kuitenkin tuosta päätiltä tänne laskettelu. Mikä laskettelukeskusta mä nyt oon. Täällähän on paljon eri paikassa näitä mökkejä ja tuolla on oikein tervetuloa. Tuollahan se on se aatelin se uudehko hotelli ja epäilen, että siellä majoittuu. Tämmöstä. Ottakaa kyllä vähän. Vai. Tuolla on. Hotelli. Hotel Aateli. Ja siellä itse Rinte. Tuollahan se on kattipankkuri. Eikö sitä kiippelipuistoihin ole tuosta vähän? Joo. Tämmöstä täällä. Näin se on. Hyppyrimäki. Joo. Tuolla on tuo hotelli, aateli. On ylhäällä. Voi vitsi. Kuuma. Kylältä poli. Kylältä asti perät. Tänään muuten Tapion nimipäivä. Onnea Tapiolle ja myös minulle, koska toinen nimi on Tapio. On. Syntymäpäivä. Tänne muuten Helena Konttisen syntymäpäivä. Horrossaarnaa ja Unissasaarnaa ja kuuluisa. 1800-luvun puolella syntynyt ja kuuluisa. 1900-luvun alussa lahjana ollut semmoisessa unitilassa profeetiotossa. Joo, ei siitä se enempää, mutta sitten myös Antti. Nämä tuota kypärä, kun kuuluu vähän tuuletus. Antti Hyyrysen syntymäpäivä, 80 syntyä. Elikkä Hyrde, Staminan nokkamies. Kitaristilla ole. Mitä väliä yhteistä sitten heillä horrossaarnaajan kanssa, mutta saarnaajia molemmat omalla tavalla. Ei mitään muuta. Ai niin, sitten muuten autismi. Autististen päivä. Riittynee myös minun jollain. En tiedä. Vähän taipumusta. Vai ei siinä mitään. Eli näet tuota PP-tähtiä, niin nyt lähtee jatkamaan matkaa. Vähän vielä. Saattaa kyllä tulla tuolla. Mutta joo, katsotaan. No niin, Vuokatin urheiluopiston seutua. Uusi Sotkamo-areena taustalla. Niin. En ole itse asiassa täälläkään liikkunut itse. Kerta se on ensimmäinen. Laitetaan pikku pätkälle. Silta ja semmonen allan rautatie tuolla on. Vuokatin asema tuolla päin. Tuolta päässä sitten vaikka tuonne. Nurmes, Lieksa, Joensuu. Tuolla on tuo
kiipeily, seikkailupuistokin, kuten näette ehkä. Menneen aika paljon tuolla noista virityksiä. Virityksiä, joo. Millä tämmöstä, mutta hei, katel. Ei näkynyt julukkiksi, VP-julukkiksi. Perhana. Ei Roni-pakkia eikä melkein yhtä suosittuja kuin meikä. Tää kylälle tästä hurrattu. Näin. Oh, noinpä. Eipähän siinä mitään. Viikon loppu on hyvää ja olkoon ihmisiksi. Tässä perjantain päivityksi. Olikohan mulla muut? Ei varma. Muista ainakaan. Joo. Tota, vielä ette. Joo, katsellaan.